Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa taas kerran uuden indie-pelin kokeiluun. Ja tämä on Xerox Residuum. Ja 2013 Copyright ja Nick Sudan on tämän tehnyt. Ja tää oli tehty tämmösen tapahtuman mieltä Game Boy Jam. Joten here we go. Elikkä tää on niinku... Earth. Robotic beings known as Xerox have taken over. Enslaving and committing mass genocide of the human race. All that remains is an apocalyptic wasteland. A group of rebels have emerged. Their mission? Wipe out the Xerox. It is no easy task. There are four major Xerox commanders. It's located in front of their own. Not one lies in the abandoned nuclear plant. Another and an outpost. One deep within a Xerox factory. And their leader resides in the robotic fortress. You have been chosen to do this. Go now. Save the human race. We are no longer Xerox residue. Okei. Siinä kuulitte tarinan. Ja tossa on sänky. Mä pystyn crouchaamaan ja hyppäämään ja ampumaan. Eli kuten näette, tää on aika lailla perus tämmönen... What the fuck? Tää on tämmönen perus vähän niinkun Gameboy-näköinen peli, kuten varmaan oletattekin ja näette sen. Elikkä color scheme on just tämä... Au! Come on! Yeah! Bumpit! Mut tässä on totta kai enemmän animaatiota, kun pystyy au olemaan. Yeah! Niinku normaalissa Gameboyissa, koska... Tää on tehty vähän niinku nykyteknologialla, mutta ideana on ollut siinä, että se pitää sen tota... niinku sen tunnelman samanlaisena kuin Gameboy-peleissä. Yeah, bitch! Au! Come on! Joten periaatteessa nähtävästi... Au! Rob the robot! No! Okei! Okay. Yeah! Mä oon... Kutittaa silmänkulman. No tällä hetkellä tää on niinku tosi hauska tämmönen... Au! Tää on hirveen aika nopea tempori tää, että juokseminen. Mä tappelen tankkia vasta, nynny! Au! Hyvä! You can do shit! Au! Yeah! Okei, tää on aika helpompi kuin mä luulin. Mä oletin, mä oon vaan niin... What the fuck! Älä paska pommea! Au, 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 au! I'm almost dead. Fuck you! Eli tässä on näyttä... Au! Come on! Tässä on tarkoitus nähtävästi niinku tappaa näitä bosseja, mennä tässä niinku... Hop, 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 au! Miten mä leisin muuten korkeen? Niinku tappa bosseja, pelastaa tietyt Xerox-residuut, joita niinku tuo tänne. Ja sitten olla silleen, että jee! Ihmiskunta on pelastettu. Hop! Sinä ja sinun... Papana pommit. Ihan pöllystä. Come on, Näitä hoidetaan, saaklimme. Sitä mäkin, että mä nyt en oo niin huono. Yeah! Boom! Mä en kerennyt lukea, mitä siinä luki. Au! Mä tapoin mikä äsken tankin. Mitä te luulette, että te pärjäätte mulle? Ette pärjää. En mä vaan juoksen teidän läpi, mua kiinnostaa. Ja mennään ylöspäin. Mä en tiedä yhtäkään se, miten pitkä tää peli on, mutta tässä todennäköisesti tulee pitempi peli. Niinku pitempi tota peli pelaaminen, mutta... Mä todennäköisesti tarvin jonkun upgradein jälleen kerran.
Niin mennään takaisin tänne suuntaan! Eli mulla on 5 elämää, mun pitää yrittää pitää ne mahdollisimman hyvissä kuosissa. Että nyt ihan turhia kuolemia tulis! Come on! Älä! Mä en tiedä, onks toi niin, hymyileekö ne nuo otukset vai onks ne vaan niinku jotenkin niinku robotillisesti ton näköisiä? Sitä en tiedä. Ah! You! Ow! Come on! Ow! Yeah! Ois tää tullut helttiä. Nop. Tää kontrolli tosi mukavasti. Tosi responsaavat kontrollit. Mä oletan, että tää on niinku niin paljon responsaavat kontrollit, kun pystys olemaan esimerkiksi Gameboylla. Originaalilla Gameboylla, ei millään Gameboy Colorilla. Sääkeli, mitään semmosia. Aa, tää ukko juoksee vähän liian tiuha tahti. Yeah! Kiitos niistä. Oh, come on! Mä luulen, että mä saan jonkun saman tyylisen kuin tota Metroidissa peleissä on niinku missilit. Mä oletan, joku sen tyylisen niinku aseen, lisäaseensa. Mä juoksen aina noihin niinku suoraan päin. Mä oon typerä. Siis what the fuck? Shift on selekti. Pitää muistaa, au! Ja pitäis muistaa sekin, että vois yrittää pelata eikä heiluttaa käsiä samalla kuin pitää selittää. Mä oon huono tässä. I'm bad at my job. Onneks tää ei oo mun työ, niin mun on hyvä olla huono tässä. Mä voitin internet! Okei. Mennäs tonne suuntaan, se näyttää kivälle mestalle. Okei, oh bitch. Yep. Op, op. No! Se oli kun rapid firevit ja apuja! Yeah! Mä outmanöveräsin sinun. Sä oot uus! Ah! Sä puolet pommeja, okei, sori en häirihe. Tuolla on näköjään joku huutomerkki, mennään sinne. Ja tää ei esimerkiksi teille näy, mutta tää peli on oikeesti pieni tässä screenillä. Mä voisin ottaa mä otan tästä screenshotin ja näytän teille, miten pieni tää on ihan oikeesti tässä näytössä tää peli. Oh no! Mä en pääse tonne, mä kulutin ihan turhaa aikaani siihen. No mennään tänne suuntaan. Hop, hop. Mä haluaisin kyllä semmosen, että tää jotenkin näyttää myös Samukselle. Come on! Miten mä... Tagli Rapid Fire ampui, en mä niinku... Ai siellä oli toinen, mutta miten tosta ylipäänsä pääsi silmä ottamatta damage? Ei mitenkään. Mä ampun niitä niin tiuhaa tahtia, että... Rabbit! I'm not gonna die here. Minä en ole kuolemassa täällä. Tuolla oli Skull, elikkä se tarkoittaa, että se on bossi. Wah! Okei, okay, heippa! Yeah! Sagli, tää on niinku kunnon rabinfire juttu. Hirveen tämmöstä pikkusta silleen liikut, silleen nousit liikut, nousit liikut, nousit liikut. Vähän puuduttavaa, mutta whatever. Mutta esimerkiksi jos tämmönen peli... Tämmönen peli ois ollu Game Boy Advancella. Oh, mä pääsin! Mä luulen, että mä en pysty tekemään tätä hyppää. No. Pysy kaukana. Mä luulen, että noin on piikkejä noi NS suoraviiviset jutut tuossa katossa, että en hypi turhaan. Okei! Second boss time! Mikäs sä oot? Noni! Mitä sä? Ui saakeli!
Whoop! Tää on epäreilua, sulla on tommonen kaveri tossa tiputtamassa pomme! No! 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 Mä kyllä tapaan sut nyt sen lenteen, Sakri. Tule sieltä! I am not here! Hujaa! Mä oon kunnon riuha ja pusa! Eikö se ole se Gaiden siitä ninjasta? Jigriä! Ei, tuli toinen! No! Sä et pilaa mun päivää, Sakri. Kusipää. Come on, you die! You're dead, son! Boom, bae! Yes, me saatiin missilet! Hurraamme! Me ollaan loistavia. Testa taas. Come on. You bitch. Onks meillä loputtomat nää? Haha! Awesome! Okei, okay, en kiusaa. What the fuck? Peli meinaa särkyä, koska mä en voinut liikkua tossa. Mä jäin jumiin niinku kattoon. Okei, mä en voi ampua näköjään liian läheltä noita missileitä. Koska ne niin kun... Näyttävästi niille ei ole tilaa manuverata itseään. Niin tota... Jep. See you later. Eli nyt mä oletan, että mä pääsen niistä parista kohtaa, mistä mä en aikaisemmin päässy. Niin mä pääsen nyt tota... menemään niistä, eli mä saan räjäytettyä ne kohdat pois. Meillä menee ihan hyvin, sanotaanko näin. Ja sillä, että ja uusi peli, jota mä en niinku tiennyt edes mikä tää on. Mutta hei, mä oon tämmönen vanha old school Gameboy tyylinen sivusta menettävä action peli, joten ei tää niinku, tää on mun repertuari. Mä hakkasin Super Metroidia niin paljon, että äitiskään ei tienny. On Sakli! Nyt kusipä, unohin teet, au. Pitäis tykkää tosta! Mä voin ampua missileitä! Okei. Okay. Mulla ei sitten nähtävästi ole niitä. Mä nähtävästi kulutin mun kaikki missilet ihan vaan siihen, että mä halusin ampua niitä. Oi pojat. Eikä mulla oikeesti oo. Ompas! No niin! Mä jo ajattelin, että nyt... että... mitä itto? Mitä itto? Yeah! Vähän tommosia eeppisiä loikkeja. Mä oon idiotti. Lopetellaan tää jakso tähän ja jatketaan ensi kerralla. Kiitoksia taas kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, painakaa sitä tykkänäppiä siellä alhaalla. Arvostaa sitä todella, jos sen teette. Ja muistakaa myös jakaa videota kavereille, tuttaville ja kelle vaan. Ja muistakaa myös tilata mun grafiikka, minulta tulee uusia videoita. Ja hei muuten, ihan vaan tässä niinku side noteina. Mulla on nyt Facebook-sivu, joka mulla oli aikaisemmin, mutta mä en sitä päivittänyt. Mut no nyt mä oon sen päivittänyt ja mä pyrin siihen, että mun kaikki uudet videot tulee sinne myös. Joten jos te haluatte tota Facebookista tykätä minusta, niin se löytyy nimeltä Imashi-chan totta kai. Joten nähdään myös sielläkin sosiaalisessa mediassa jälleen kerran. Joten nähdään taas ensi kerran, se on moi!